Lacrosse palaa olympialaisiin pitkän tauon jälkeen. Olympialaisten lopputurnaukseen valitaan 6 joukkuetta. Tässä on karsintapolku selitettynä minuutissa. Tänä vuonna pidetään maaosakohtaiset mestaruuskilpailut, joista valitaan yhteensä 16 joukkuetta ensi vuoden MM-kisoihin. EM-kisojen 5 parasta, Amerikoiden 5 parasta, Aasia-Tyynenmeren 5 parasta sekä Afrikan paras. MM-kisoissa 4 parhaiten sijoittunutta vaaditut ehdot täyttävää maata saavat suorat olympiapaikat. Tämän lisäksi Yhdysvallat isäntämaana saa suoran olympiapaikan tietyin ehdoin. MM-kisoissa 6 seuraavaksi parasta ehdot täyttävää maata valitaan 2028 alkuvuodesta pidettävään loppukarsintaturnaukseen. Turnauksen voittaja lunastaa viimeisen olympiapaikan. Näin 2028 Los Angelesin olympiamitalleista taistelevat 6 joukkuetta valitaan. Onko Suomi yksi näistä?